mä haluan muuttaa niin kuin ylipäätään maailmaa sillä omalla yrittäjyydellä. Mä haluan tarjota työpaikkoja ja tehdä niin kuin juttuja nimenomaan sillä omalla tavalla. Jokainen käytännössä niin kuin piste tässä mun omalla niin kuin uralla ja matkalla niin kuin yrittäjyyteen tai osa-aikaista yrittäjyydestä kokoaikaisen yrittäjyyteen on ollut se, että mä oon tehnyt aina ratkaisua jonkun ongelman, sitä kautta oppinut ja sitten taas mennyt seuraavan kimppuun. Yrittäjäuran niin kuin alussa mua pelotti sellainen niin kuin epävarmuus siitä, että jos asia ei ole sun omissa käsissä. Mutta siihenkin on oppinut siitä, että kun on yrittäjä, niin sun pitää pystyä niin kuin luottaa toisiin, sun pitää pystyä niin kuin priorisoida asioita. Koska mä oon sitä mieltä, että yksin ei saa niin kuin mitään aikaiseksi. Pitää aina tehdä yhdessä. Yhdessä aina paljon enemmän aikaa. Sä pystyt mihin vaan. Ihan varmasti. Sun pitää vaan ruveta tekemään. Mieti, mikä sua kiinnostaa, mitä sä haluaisit tehdä ja tee siitä sulle liiketoiminta. Koska se vie sua eteenpäin, että sä tavallaan teet sellaista, mikä niin kuin innostaa sua ja motivoi sua. Mä oon onnellinen just nyt. Mä nautin siitä hetkestä, kun mä saan tehdä jotain uutta. Mä saan keskittyä sellaisiin asioihin, mistä mä tykkään. Ja vaikkakin tällä hetkellä on tosi niin kuin kiireistä ja hektistä välillä ja haluaisi mennä valtavasti eteenpäin ja saavuttaa vielä hienompia asioita ja aina mennä sinne seuraavalle tasolle, niin mä oon onnellinen just nyt, kun mä saan nauttia kaikista asioista, mitä mä oon saavuttanut.